Puhutaan vähän salkun hoitamisesta. Ei vähän samaan tapaan, kun autoakin pitää aina aika ajoin huoltaa, niin myöskin sitä omaa sijoitussalkkua pitää huoltaa aina silloin tällöin, jotta se pysyy sellaisena, millaiseksi sen on tarkoittanut. Eli kun sen oman salkun rakenteen on joskus aikanaan valinnut, niin täytyy myöskin pitää huoli siitä, että se rakenne ei muutu liian paljon ajan saatossa, kun kurssit liikkuu ylös ja alas. Eli sellaisessa salkussa, jossa on sekä osakesijoituksia että korkosijoituksia, ja sijoittaja itse huolehtii siitä salkun hoitamisesta, niin kun osakekurssit nousee kovaa kyytiin, niin silloin myöskin sen salkun osakepaino alkaa vähitellen kipuumaan ylöspäin, mikä on hyvä asia niin kauan, kun markkinat nousee ja ne osakekurssit nousee, koska sen korkeamman osakepainon kautta niin niiden tuoma suhteellinen osuus siitä tuotosta kasvaa. Tämä rupeaa olemaan ongelma siinä vaiheessa, kun markkinat alkaa heilumaan ja alkaa näyttää itse asiassa siltä, että kurssit rupeaa tulemaan alaspäin. Ja siinä kohtaa, kun se osakepaino on ehtinyt nousta jo, sen salkun riskitaso on myöskin ehtinyt nousta aika paljon pahimmassa tilanteessa, jolloin se salkku ei toteuta siinä laskumarkkinassa tai heiluvassa markkinassa sitä tehtävää, mihin se oli alun perin ajateltu. Eli tämän takia ei kannata antaa niiden markkinoiden määrätä sitä oman salkun rakennetta ja sitä kautta myöskin sitä oman varallisuuden kehitystä, vaan siitä salkusta pitää aika ajoin huolta ja pitää huolta siitä, että ne salkun painotukset vastaa myöskin niitä alkuperäisiä rakenteita. Sitä kautta pääsee myöskin siihen parhaaseen lopputulokseen ja nimenomaan siihen lopputulokseen, mihin itse on pyrkinyt.